No niin, Eetu. Eetu, mitä nyt tuntuu? Oi, hienolta tuntuu. Kyllä tää on retes. Tää on retes. Onko kuume? Ei ole kuume. Ei ole kuume. Ei ole kuume. Poltamme sitten pele. Mitä? Hur mordu? Ganska bra. Olosuhteisiin nähden. Eli kun Etelä-Suomen vierailevia tähtiä pitää vähän niinku kaksikielisesti puhua. Joo. Ulkomaan on vahvistettu. Pitikö laulaa vielä sen äskeisen laulun? No, se jääkö kuultavaksi. Laula. Laula. Laula kanssain. Laula! Kuinka on mennyt? Joko saa aijaa? On meidän vuoro. Mitä? Onko meidän vuoro? Ei välttämättä. Milloinko mä sanon? Millä taktiikalla lähettää? Ajeta. Tällä. Lähdön kuhinaa, miltä tuntuu? No mikä ettei. Mummo mehua on mukana pullossa. Joo. Ja sitten sickness backi kartturille. Kiitos. Ja totta kai sarvi. Mitä pumppailua sieltä kuuluu vaan? Jäi nyt vähälle tälle kertaa. Perkele, kun toi vaihelaatikko tipahti sinne pätkälle, niin milläs ajaa? Tohat sun sielu, eli kakkosvaihde puottautui kyymistä. Nyt grillaillaan kolmosella kotiin Pelen grillaimia makkaroita. Näin. Mutta hätä ei ole tämän näköinen. Meillä on tulossa hanhen rintaa, jollain kastikkeella hanemassa palleroita olutta, punaviin. Katsastuksen aika koittaa, ilman paineetta rista. Minulle voit aina soittaa, täällä seison parvissa. Varaa aika öljyn vaihtoon, mitta tikkuun tiristä. Pistän vanhat renkaat kiertoon, pelastan sut liristä. Mä fiksaan sut. Mä fiksaan sut. Mies. Tässä on lyömä esiin. Sekä on kulmien säätökone. Tämä on kulmien säätökone. Teemme takapyöriä aaroiksi ja kamperin sää. Oikke. Niin oikke. Satsumaan. Los satsumas. Nyt kamera pois ja ruokailemaan. Nam. Norra meidän keittiin. Mitä sanoo tää? Mitä sanoo tää?
Tilanteita? Ei. Ei näillä. Touhutippa tuli nenästä. Touhutippa? Mm. Mitenkä pätkät on mennyt? Ja ihan kivasti on mennyt. Kerran vähän käytiin kokeilemassa, että miten kova se penkka on. Ja oliko se? Ei ollut, mutta se nousi sieltä vielä. Nousi sieltä, joo. Ojasta noustaan ykkönen. Joo, joo. Paista se aurit risukasaan joskus. Miten niin? Täh? Niin. No niin. Täh? Onko pitkä tauko muuten? On. Liian pitkä tauko. Tänne näpit jäätyy. Meillä on vielä 20 minuuttia vielä. Joo, tässä ollaan oltu jo puoli tuntia. Tuntunut ykkönen ja kakkonen. Onko ihanaa ollut? No kaljaa tekisi enemmän mieli. Niin minun. Niin. Jos voisin vaihtaa tuon kolmosen kaljaan, niin... Kolmosen voi vaihtaa. Vaan harkitsisin vakavasti sitä vaihtoehtoa. Pele, ainut joka tekee jotta. Työllistän itseään. No niin. No niin. Entäs Tomi? No. Puurmordu. Mikäs se on ruottia? Joo. Täh? Ei kai tässä mitään. Ei mitään? Ei. No. Oletko pettynyt meidän keskeytyksestä? No, entä juuri. No niin. 3, 2, 1, 0. Anna hyppää.